Moi! Täällä ollaan taas tämän kivan Onnin kanssa. Ja nyt me lähdetään reissaamaan. Jep. Meikillä jäi ulkohousuja eikä hanskoja. Voi niin. Ja sori, tää on näytön kuva. Edelleen vähän kapeita. Ei Rame, kato mun peliin. Kohta. Niin, täällä on ihan kiva sää. Ja sori kun en tehnyt videoa, kun tulin tuossa koulumatkalla. Niin kun olin pyörällä, niin ei oikein pystynyt kuvaa. Niin silleen sit voin mennä. Eikö Charmander? No, mikrobei. Mun vaarilla näkyy tähän. Mä skippain. No niin, nyt en enää skippaa. Olen kiltti teille katsojille. Mutta on hyvä, kun me skipataan. Se tulee heti siinä kohtaan. Et siitä ei pääse mitään mustata aukkoa. Ei niin. Niin, kyllä mä teen. Kai. En oo varma. En oo varma. Oot sä niinku suorata? Että ei niinku silleen No mulla on minuutti. No ehkä kun mä lopetin se silloin voi. 2 minuuttia ja mennään. Elää. Mulla on yksi video joka. No mulla on semmonen 20 minuuttia. Joo, eräs on jännä. Niin, ja siitä niinku pelaa Farshouta. Mut siinä oli se vesijetti, millä mä ajoin. Eiku niin, se ei mennytkään YouTubeen, kun äiti soitti siinä. Missä oot, perkele? Mä oon silleen, tossa Jannella leikin. Lälälälälä. Ismoida pakit täkedi. Leiki enää. Niin. Niinpä. Ismoida pakit. No mut hei, nähdään sitten kun ollaan vielä lähellä. Tosiaan, joo, skipataan. Moikka! Joo. Niin, nyt ollaan kävelty 2 kilsaa. Jee, mulla meni jo 3 minuuttia. Vai, nyt Ja mentiin jo aika lailla 3 tai 2 niin. pohjoiseen. Tää ei oo todella. 3-2 kilsaa pohjoiseen. Ei tää oo Tosiaan pohjoinen. menossa talossaa yhtä syytä. No eihän olla. Hyvät kelit. Joo. Mä en voi vaihtaa kameraa heti. En mäkään. Ismoida pakit. Mä en tiedä, pitäisikö kuvaa tälleen, että niinku pystys sitten. Et niinku muut pystys kävelemään tai kattoo tälleen sitä. Mekin alkaa kuvaa tälleen videoita. No, muut kattoo sitä sitten tälleen. Eikö ne muut kattoisi tälleen? Oikeesti. Joo. No, ei kun niin. Ismoida pakit. Jos kattoo tietokoneelta. Niin se. Silleen joutuu kattoo tietokoneelta. Voi vittu. Okei, mekin vaihtaa taas tälleen. Sori tuosta äskeisestä skipistä. Oli pikku skippitauko. Mutta tosiaan. No me näetkö sun Pokemon? Eikö niitä on kuva? Niin mä kuvaan. Mutta hei, ei meidän tässä ollut tää matka. Tää oli tosiaan aika pitkä video kuitenkin. Ei oo, mä vielä jatkan. Mä en tiedä siitä mitään, mutta röi. Sori toi reka-ääni, toi vähän vei ääntä tässä. Mutta mitä sä teet? Laitetaan YouTube. This motherfucking daddy. Tosiaan niin.
On ne 5 minnaa kestänyt. Ehkä mun pisin. Mitäs sulla oli 10 minsa? Sitten vaan painat tosta. En mä halua ruveta kuvaamaan. Mä vaan kapen. Kun sieltä voi laittaa videoita. Ei laittaa sitten tostakin videoa. Joo. Jos sä haluat joskus liittyy tubevideoon, niin se on, YouTubeaaminen on ihan helppoa. Ihan helppoa. Leikko vaan joskus jalkaa tässä. Se on ihan sikan. Paikalla tänään 13.59. Elikkä äsken. Kello on vasta 2. Hetkinen. Kulin päälle. Vittu mä päästään susta. Vittu diilivitikkulassa. Ja tosiaan mut löydätte Instasta tollakin. Seuratkaa Instassa! Niin seuratkaa Instassa ja mua. Ei, joku muuten saattaa tietää sun kanavan sitten, jos se rupeaa seuraamaan sua Instassa. Niin mun tosiaan mä seuraan, tai seuratkaa mua Instasta. Mun nimi on siellä joku, mitä se oli? Rame jotakin. Ja tää video oli tässä. Moikka!